No niin, sitten ei muuta kuin tervehdys. Seuraavaksi lähdetään pipahtamaan nimittäin Kasinsi. Kasinolle, en tiedä miten tämä pitää lausua, mutta aivan sama. Joka tapauksessa Kasinsi Kasinolle, joka on siis julkaistu aivan hiljattain vuonna 2017. Ja tämä on tosiaan Level Up Median omistama nettikasino. Ja saitti on tosiaan käännetty suomeksi, Aspakin palvelee osanpäivää ja suomen kielellä, joten tämä asia on pantu ihan niin sanotusti nopeasti kondikseen. Maksutavat on monipuoliset, niin kuin tuosta nähdään, ja voitot on tosiaan luonnollisestikin verovapaita. Niiden kanssa ei mitään ongelmia. Kasinsi Kasino tosiaan houkuttelee uusia pelaajia kohtuullisen hyvällä ensitarjoitusbonuksella, joka on siis 100% kuitenkin 200 euroon saakka, ja siihen päälle tosiaan vielä 20 free spinniä. Se, mikä tästä tekee tästä bonuksesta hyvän, niin on se, että se kierrätysvaatimus on ainoastaan 35 kertaa bonus, jotenka tämä tervetulijaspaketti on kyllä ihan kohtuullisen hyvä. Ja totta kai matkan varrella myöskin Kasinsilla on tämä niin sanottu VIP-ohjelma, eli Loyalty Program, jonka kautta sitten saa pelatessaan matkan varrella lisää etuja. Pelivalikoima kattaa sen noin 500 eri slottia, ja pelejä on tosiaan tarjolla parhailta pelivalmistajilta, niin kuin no Neo Games, NetEnt, Amaya, Microgaming, Evolution Gaming, tuosta nyt muutama mainitakseni, mutta tosiaan noin 500 erilaista slottia, ja tarjolla on, niin kuin sanottu, niin erittäin hyviä ja vakuuttavia pelivalmistajia, joten kannattaa siinä mielessä toi tarjonta ainakin käydä kopaisemassa. Ja toinen asia on myöskin se, että jos tykkäät pelata pelejä jossain muualla kuin koti tietokoneen ruudun ääressä, niin mobiilipelejä on tarjolla 450 kappaletta. Ja tosiaan arpojen ystäville tarjolla on hirveä määrä erilaisia raaputusarpoja, on bingoja, on kenoja, on live-kasinoa ynnä muuta. Tämä kattaus oikeasti tämä vaikuttaa erittäin hyvältä ja nimenomaan monipuoliselta. Toki pelimäärä, jos nyt puhutaan siitä, että noin 500 eri slottia tarjolla, niin eihän se pelimäärä mikään huikea ole, mutta se, että jos tarjonta on tarpeeksi monipuolinen, niin eihän kukaan tule pelaamaan tuhansia erilaisia slotteja, se nyt on ihan selvä juttu, joten jos on tarpeeksi monipuolinen, jokaisella on jotakin, niin silloinhan se kattaus ehdottomasti on herkullinen, mutta hei, asian pystyy todistamaan ainoastaan yhdellä tavalla, eli käydään itse katsomassa. Nettikasin.com on jälleen mesta, mistä löytyy kaikki tarvittava info, tarvittavat linkit, joten ei muuta kuin klikataan tosta noin ikkästi ja päästään pelaamaan. Yes, box, jeppendaal, ollaan saatu rekisteröiminen sekä myöskin talletus tehtyä, ja se oli oikeasti nopeeta, ei mitään ongelmia sen kanssa, sivusto toimii ihan kohtuullisen hyvin. Ja oikeastaan tämä on juurikin sen oloinen kuin mitä minä odotinkin. Okei, teema on aika mustan puhuva, niin kuin kuvasta näkee, mutta pelit on jaoteltu ihan kohtuullisen hyvin. Täällä on tosiaan tämä raaputusarpo puoli niille, jotka tykkää näitä raaputusarpoja rapsutella. Eli niin kuin sanottu, niin tämä tosiaan tarjoaa ison määrän näitä raaputusarpoja, niin tästä kuvasta näkyy suosituimmat. On tässä listattuna ensimmäisenä, ja täältä löytyy hirveä määrä erilaisia raaputusarpoja, jotenka niille, jotka näistä tykkää, niin suosittelen kyllä lämpimästi. Kasinopelit on listattuna erikseen. Live-kasino täältä myöskin löytyy, en muista mainitsinko tuossa aikaisemmin, mutta pelattavaa on. Se nyt on varmasti kaikille selvä. Yksi asia, minkä mä haluaisin kyllä ehdottomasti testata, niin on se, että pystynkö mä täällä jaottelemaan. En. Mä en pysty jaottelemaan tosiaan valmistajittain, joka totta kai on sekin, että kun tää on tosiaan oikeasti aika tuore kasino 2017 tehty, niin tai julkaistu, niin asia, minkä mä niinku toivoisin erittäin lämpimästi, olisi se, että tää kuitenkin tarjoaisi mulle mahdollisuuden jaotella pelit valmistajan mukaan. Koska se on kuitenkin semmoinen iso asia mulle, koska mä tykkään tietyn valmistajan pelejä pääasiassa pelata, niin täältä on aika ikävä ruveta oikeasti kahlaamaan ja hakemaan peli kerrallaan, jotenka semmoinen asia täältä valitettavasti puuttuu, mutta niin hei, mennään testaamaan, jos me löydetään jotain pelattavaa, eihän tässä olosta oikeastaan muuta, kaikki toimii niin kuin pitääkin, joten etsitään joku mielenkiintoinen slotti ja testataan, miten homma toimii. Okei, no niin, olemme löytäneet yhden mielenkiintoisen slotin täältä, Real Bandits, ja slotti lataa ihan kohtuullisen nopeasti, mitään ongelmaa ei sen kanssa, niin kuin tästä kuvasta nähdään, niin tämä myöskin pyörii ihan normaalisti, eli kyllähän tämä homma oikeasti, kasino toimii niin kuin sen kuuluukin toimia, eli toimivuuden kanssa ei ole mitään sanomista, ominaisuuksien kanssa ehkä on, eli se mitä mä tosiaan jäin tässä toivomaan pikkasen, niin on toi, että loppu olisi
mielellään 2018 vuoden tasoa, koska näin herran vuonna 2018, niin se olisi kuitenkin tärkeää. Oh, katsoppa. Niin se olisi tärkeää. Ai tässä ei tuota suoraan, on se, no niin. Olisi tärkeää kuitenkin, että pystyt jaottelemaan varsinkin semmoisella kassulla, jossa on useampi pelivalmistaja, niin mä toivoisin, että pystyisi jaottelemaan noin slotit tosiaan valmistajittain, mutta se täältä puuttuu. Muuten tämä paikka on ja pitää sen, minkä tosiaan lupaakin, ja homma toimii, peitto heilu, ei mitään niinku pahaa sanottavaa siitä. Ja tota, niin kuin tuossa sanottu, bonus on oikeasti hyvä, kierrätysvaatimus on, voisi sanoa, vähintäänkin maltillinen, eli kyllä tässä voi lämpimästi suositella, kopaskaa ainakin, ja ottakaa ehdottomasti ainakin se bonus pois pyörimästä, koska... No niin, olemme saaneet ilmaiskierrokset viimeinkin tästä nyt spinnattua. Se oli aika puuduttavaa tavaraa. Jotenkin siitä vaan puuttui jännitys, mutta joo, semmoinen vajaa parisenkymppiä sitten voittoja tuli. Summa summarum, tämä on oikeasti sanotaan, jos miettii peruskasinon, niin keskiarvoinen, tämä on ehkä pikkasen se yläpuolella. Bonus on oikeasti hyvä ja se, että kierrätysvaatimus on pieni, niin se tekee tästä kasinosta ehkä nyt sitten kopasemisen arvoisen. Käykää kokeilemassa, jos te oikeasti tykkäätte varsinkin niistä arpapeleistä, niin täältä löytyy sen suhteen erittäin paljon erilaista pelattavaa. Lämpimästi voin suositella, käykää kopasemassa bonus pois pyörimästä ja toivotan kaikille peli onnea. Ei muuta kuin morjesta, moi!